henkilökohtaisesti minä pidän itse eniten reilusti kännissä ajavista. No miehiä. Se on joku valinkirjailija! Hatakainen! Tulisi nyt vankalla promille luvulla varustettu juoppa. Paina! Tulla on allaan korkealaatuista autoteollisuutta. Perkele, olet kirjailijan runkkari, niin sitten katsotaan, saatana. Tulisi sellainen, jonka kiinni ottamiseksi olisi tehtävä paljon töitä. Tulisi oikea ammattilainen. Siis kansalliskirjailija, siis. Jos se julkaiseminen on maineesta kiinni, niin hankitaan maine. Hei, Arvi Perkele! Sen kuolleen nimi on Hotakainen, mutta sitä ei kannata mainita. Älä nyt vaan pysähdy. Saako ajokortti? Nyt ei tullut mukaan. Ei sitä korttilaa ajata